Joo, tervetuloa kaikille. Ja tässä videossa me haastatellaan vähän kouluoppilaita ja kysytään, mikä on paras kouluruoka. No niin, mikä sun nimi on? Säkin olla kamerassa. Häh? Säkin olla kamerassa. En mä. Okei. No, niin mikä sun nimi on? Alvan. No niin, ja mikä on sun lempi kouluruoka? Ehkä pannarit. Pannarit. No niin, ja onko sulla jotain, mitä sä haluat vähän promotaa? Ehkä Jimiaksen musiikki. Menkää. Lil Pirjas SoundCloudista, se on hyvää musaa, käykää kuuntelee. No niin. Joo, kuka meillä täällä on? Moi. Kuka sä oot? Minä. Niin. Noniin. Mikä on sun lempi kouluruoka? Sano nyt jotain. Vegepuikat. Noniin, uunimakkara oisko? Joo. Noniin, kuka meillä täällä on sitten? Eero-poika. Joo. Mikä sun lempi kouluruoka? Katkarapu, uunimakkarapasteja. No se on aika hyvä. Ja käykää kattoo Eero Streameri, eikö näin ollut? Hei nyt mä... Noniin. Venä mä unohin. Mä oon tekee siellä jotain robotteja, niin Salamimakkarapastaa. Noniin, kuka täällä on? Peetu. Mikä sun lempi kouluruoka on? Uunimakkara tai burgerit. Okei. Ja vielä nuggetitkin.